Johan alkoi olla rahasta pulaa. Oisko jo ollut aika jatkaa matkaa, lähteä ulos ja vaihtaa kokonaan alaa? Silti tupella jatkoi, pelat Antille maksot ja... Hei, velat! Okei, mä olin ehkä mun veljelle vähän nolokin myötä, mutta velkaa, olisiko 2015 aikoihin. Mut nykyään mun veli on mulle velkaa. Se on mulle velkaa noin 1000 euroa. Yhden hajotetun koneen verran myöskin niinku rahaa ja myöskin pari suklaarasiaa. Moi! Ja tervetuloa uuden videon pariin tänään. Sitten mun veli maksaa mulle velat kyllä vain. Kuten jos alusta näittekö, niin mun veli on mulle velkaa ja aika paljon nyt sitten. Hän ja kaverisi julkaisi video VSP-filmit nimisellä kanavalle nimeltään Taneli maksaa velat Distrack. Ja jos ollaan ihan rehellisiä, niin mä kyllä tiedän tästä videosta, mitä mä olin tekemään tässä videossa mukana, mutta anyway. Mun veli pisti mun viesti, että hei, voitko reagoida tähän, koska me tarvitaan näyttökertoja. Ja mä ajattelin, että no okei, voin mä pikkuveliä jeesaa kerrankin ja tää on nyt sit se video ja hei. Yksi tykkäys tähän videoon, yksi hiuksi mun veljen pois, mutta katsokaa sen piiskaa siis, se pitää niinku oikeesti siistiä. Joten nyt tykkäämään ja äkkiä tilaa ihmeessä kanava tosta, tai jos oot vielä uusi täällä. Ja ei kai siinä muuta kuin tsekataan nyt sitten, että maksaako Taneli mulle oikeesti velat vai mikä tässä oikein homman nimi. Ai että, VSP-filmit ja loimaa huudit, onko mitään parempaa? Mun velikin pomppii kuin mikäkin apina tässä näin. Taneli maksaa velat. Nyt lähtee. 3,5 vuotta pifaa, eiks olisi kivaa, kun toit sä sinä lainit uudestaan. Muistat sä vielä, mitä väitin musta, väitit että ois päässäni kusta. Eiks se muka sitten oo kusta? Mieti nyt tarkkaan. Eiks se muka ois pikkusen kusta? Koitit sitä minä. Mä otan musta, vaikka ois mulki jotain sanottavaa susta. Väitit mua huijariks, väitit mua varkaaks, väitit mua pelkois, toi on ihan tätä paskaa. Ei riittänyt muutama huntti, ven kaiken, on ehkä maalaisjuntti, mut oot ite samanlainen. Ei sun osannut. Hei maalaisjuntti, sä oot Loimaalta, mä oon nykyään Turussa. No okei, oon mäkin kyllä maalta kotosin, Loimaalta, mut siitä huolimatta kuitenkin, en mä nyt ihan yhtä paha junttia kuin mun veli kuitenkaan. Ja huom, tai nyt on siinä ei ole mitään pahaa, jos on maalta. Mä oon itekin maalta kotoisin, mut mun veli, se on semmonen juntti, et ei paremmasta väliä. Tällä päällä ottaa, mitä muuta kappia ois voitu ottaa? Ne huutaa ja räkkyy ku vandaali, hauku kiitu, pettäki onpa skandaali. On niillä kannatushuuto ja lippaa värinpäin. Huudosmotto ja se moto menee näin. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa ne velat. Ihan oikeesti, onko se nyt niin vaikeeta? Siis te ette tiedä ihan oikeesti. Kuinka paljon mun veli on mulle velkaa näiden vuosien varrella. Se on ollut niinku, mä maksanut kebappeja koko ajan, kaikki leffat on sille maksanut, ostanut sille uuden koneen velaksi ja kaikkea muutakin. Ja jos joku miettii, että mikä Taneli, että mun velinimi on Antti, niin se lempinimi on Tande, siitä tuli Taneli, joka tarvii kanelia ja näin edespäin. Taneli maksaa velat. Ette sit keksinyt mitään parempaa. Taneli maksaa velat. Ei kiinnosta paskan vertaa. Taneli maksaa velat. Alkaa pikkuhiljaa ärsyttää. Taneli maksaa velat. Pitää poliisit paikalle hälyttää. Totta kai kello. Joo. Pakko flexaa aina kello. Ja varmaan rotasismi nyt on kieli ihan jäässä. Mä muutun pelkuriksi siksi et sanoin vaan pari huonoa riimiä. Mut olisiko ikarukka palannut ilmasiipiä? Mitä tässä puolustadistakin meni huonosti? Jonnet kaikki luovuttaa. Siellä Sorsafilms pistelly. Siis meitsin katsoa, että just te siellä roustatte VSP-filmit niin pahasti, ettei niinku paremmasta väliä. Kattokaa nyt tässäkin. Tulee kommentoida mun painoa. Vois tänulla olevan noita vainoa. Vois sentä pyörimällä kiitä aalaa mäke. Meen teen ohi, joten älkää tulko päälle. Saatte vihaa palautas, mutta näyttö kertaan. Junut vati maksaa takas velka. Nipuslova joka just euron antaa. Pikkuhiljaa aikainen rahat maksaa. Ai mun aika maksaa. Mietitääs nyt hetki. Kuka se on oikeesti velkaa ja kenelle, Tommi? Niinpä, sitä minäkin. No okei, mä tein lupaukseni, mutta katsotaan keveemmällä joukko. Nyt on vähän huono tilanne, että tubemassa ja siis tässä on mun lompakko ja katsotaas. Täällä on 1,5 seteli. Jos Tommi tän haet Turusta, niin mä voin kyllä luvata, että saat tämä. Ihan niinku 100%, mutta ei mulla ole enempää antaa nyt ja Taneli, se on tässä oikeesti iso rahoja velkaa, joten... Ja mä tulis liikaa huutanoa mistään veloista loppujen lopuksi. Ja hiusta mulla on hirveä, mut sun pääs on himmeä, jos luetet on ilkeä. En halu uhkailla ja olla niinku Johnny, mut jos haluat sekoilla, kutsu pakalle Roni. Roni vaan leikki ja ei täällä päin, mut mä en oo feikki, enkä käytä sätkää. Mä paistan tuollaiset pikkujonet takaraakana ja paistaessa sanille jumalauta saatana. Nyt musta tuntuu, että aika ottaa yhteyttä poliisiin pikkuhiljaa mun veljen uhkailuista. Lupaa paistaa pikkujonet raakana. Mitä kannibalismia täällä nyt oikeesti? Siis mä tiedän, että mun veli on vähän silleen, no, se on vähän omalaatuinen persoona, mutta
Toi menee jo vähän ehkä pitkälle. Ihmisten paistaminen raakana. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Ettesit keksinyt mitään parempaa. Taneli maksaa velat. Ei kiinnosta paskaa vertaa. Taneli maksaa velat. Kommentei on tullut useita. Taneli maksaa velat. Pelkkii väärin kuulo puheita. Se saa multa 50 euroa, joka kertoo, missä klipistä se heilutella käsiä. Niinpä. No okei, mikä mä oon puhumaan? Mä heilutan itse käsiä koko ajan, mutta... 3,5 vuotta vipaa, teillä 4,5 tuhatta tilaajaa. Ei kannata sitä lukemaan, lähtee tuben tähteet kärventämään tilaamaan. VSP lentää selälleen, kun fanilaumat on niitä vastaan jälleen. Mitäpä se alkaa haastaa tälleen aikaan saavaan paskaan jälkeen? VSP, kuka filmiyhtiö? Suomi tube disträä kriimityhjiä. Silti yhtiömäisesti yhden biisillä täytetty paskakiintiö. Tande Taneli on ääripäätä, niin mikä vaivaa sun räppiääntä? Kuulostit sitä mäkin on kyllä miettinyt pidemmän aikaa. Säädän Eero, sä vaan näyttelet. Tommi, säkin vaan näyttelet. Pitäkää teidän lyhyt elot vaskenet. Hip-hopin maailmaan ei kuulu spelet. Tiedätkö, mä oon ihan samaa mieltä, että jotenkin tää musiikki ei ehkä oo ihan tätä VSPn priimaa alaa. Sen takia mä en tee musiikkia. Mä en osaa tehdä musiikkia, niin mä en yritäkään, tiettekö? Ottakaa VSP musta malle, jos ette osaa, älkää tehkö. Uskotte kaiken mitä kuulette, ja Fletcheriks te mua luulette. Meidän riimejä te vaan muuntelette, mutta tätä silti vielä kuuntelette. No hei, vähän pakko kuunnella, sä vaadit sitä oikein. Ei tää on niinku mun oma valinta reagoida tähän, vaan te vaaditte sitä. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa velat. Tainkohan mäkin osaa. Vaikka mulla on huono muisti ehkä, niin mäkin osaan ton jopa. Ai sieltäkö ne massit nyt sitten tuli? No ei ne kyllä tänne asti tullut. Et ehkä posti on vaan lakosta tai jotain, niin ehkä sen takia ne ei rahat tullut tänne, tai en mä tiedä. Sijoita mieluummin elokuvakameraan. Hei, rauhoitu nyt, Tante, hetki, älä nyt. Musta tuntuu, että Antti vähän sitten liikaa loukava ja Keijo sai tappelusta ja nyt sitten nyrkkeilee, mutta vastana on vaan ilma tällä kertaa, ettei mitään sen vaativampaa, mutta no. Kai sitä ilmaakin vasta voi nyrkkeillä, jos ei muuta halua. Taneli maksaa velat. Taneli maksaa verot. Verot. Taneli maksaa volit, juti. Taneli maksaa velat. Okei. Okay. Sieltäkö ne sit... Mitä sinne kirjeeseen laitettiinka? Joo. Loimaa Turku. Mikä loppuhuipennus okay. Tässä tulee vielä? Olisin vielä kerran. Älä nyt saatana antaa. Mä koitan. Okei, siinähän oli oikein miksaus kautta sävellyskin. Käsikirjoitus, editointi, sanoitus. Vau. Vau. No. Mutta edelleen kysymys kuuluu kuitenkin, maksoiko Taneli velat, ja voin kyllä sanoa, että ei maksanut. Tässä on kuitenkin vielä aikaa, 40 sekkaa about tätä videoa, joten katsotaan, mitä tässä lopussa vielä mahtaa. Mutta kenties siellä on joku loppuyllätys vielä. Ehkä jopa minäkin olen tällä videolla. Tai sitten, ken tietää. Turku. Tämä on kyllä aika tutun näköinen kaveri, mun on pakko sanoa. Tutut kuulokkeet ja tutut kulmakarvat, joita kutsuttiin muuten toukiksikin. Sisään. Siinä on rahat korkoineen. Velat on nyt maksettu. Taneli, se oli vitsi. Oh, mikä loppuhuipennus, Taneli. Se oli vitsi. Ei mut siis, meillä kävi kuomassa tämän videon Turussa tämän loppuosuuden, ja mun pakko sanoa, että nämä mun kohdat, niin mä en ole mikään suuri fani, kun siis juttu on siinä. Mä kuvattiin nämä varmaan ainakin 10 kertaa uusiksi tämä loppu, ja esim. Tässä, kun mä saatan kirjeen, tämä toinen kuvakulma, mä naurattiin niin paljon silleen tässä kohdassa, kun mä koitin kuvata tätä. Se on niin vaikeaa kuvata pokkana. Katsokaa mun käsiä, ne tärisee sille. Ei nyt noin kovasti, mutta te näette kuitenkin, että siinä on pieni tärinä. Tärinä snipuksi, ja siellä on myöskin hieno paita taustalla. Mutta saatiin tällekin saakka nyt sitten loppu.
Velat on nyt maksettu. Siinä on rahat. Mut se olikin vitsi. Velat on nyt maksettu. Taneli, se oli vitsi. Tähän väliin vielä disclaimer nimittäin. Se ei oikeesti ollut mikään vitsi. Veli vaan pakotti uhkaten, että mun on pakossa tulee kameralle. Eli ihan oikeesti mun veli on mulle velkaa. Mitä se mahtaa olla? 1000 euroa, yhden linssisuojan, 13 vesimukia, 2 suklaakonvehtirasiaa sekä yhden pleikkarin. Joten, jos haluatte mennä kommentoimaan, niin pistäkää ton VSP:n kanavan video vielä uudestaan kommenttia, että nyt Taneli maksaa oikeesti, ei, uusi juttu, kommentoikaa, että se ei ollut vitsi. Koska tää ei ollut ollenkaan vitsi, mun edelleen mulle velkaa ja paljon, joten Taneli, missä ne velat ihan oikeesti on? Niinpä. No mut hei, tämmönen pieni kappale tällä kertaa VSP-filmeitä. Pakko kyllä sanoa, että olihan tää paljon parempi kuin tää Suomitumme Distrack silleen niinku musikaalisesti. Mut sitä toki mietin vielä, että mitä tää oli niinku mukamas Distrack? Ketä tää dissas? Tanelia? Mua? Velkoja? En mä tiedä niinku. Tää oli ihan ok jopa silleen. Tosin toi kertosää jää päähän soimaan vähän rasittavasti, mut muuten. Ei tää nyt ollut niin huono, mut sit huomatta kuitenkin VSP jatkossa. Antakaa musiikkihommat muille mestareille ja pysykää te niissä My Day-videoissa ihan suosiolla. Tehdäänkö tälleen jo? Onko kättä päälle? Näin. Hyvä. Sillä selvä. Mut muista Taneli, maksa ne velat ihan oikeesti jo kohta. Korko kasvaa ja sille te ette voi yhtään mitään. Tää oli tässä. Jos pidit droppaa tähän videon tykkäys, tilaa ihmeessä kanava, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videossa ihan asti. Se ois moro. Taneli maksaa velat. Ette sit keksinyt mitään parempaa. Taneli maksaa velat. Ei kiinnosta paskan vertaa.